Niin. Kysymys kuuluu. Anteeksi? Ja kysymys kuuluu. No? Et onks tää siisti Freda? No? Onks tää siisti Freda? Oh no, sä näytät ihan surpparilta. Eli siistiä mitä baarissa oli. Siistiä mitä baarista löytyy. Ja sieltä piti valita. Sieltä piti valita. Matin joukosta. Niin kilpailu oli se, että baarista pitää valita se Freda, minkä mulle leikattaa. Kyllä. Hyvänä kakkosena oli se Oldhamin kalju. Totta. Nyt tää on tää. Se on ihan Ja siistiä. teet pelimerkit on jaettu. Mulla on 2-7 offari kädessä. Minkäs teet? Mikäs teet? Mitäs Vattulainen? Pelimerkit on jaettu. Tää oli siistiä Freda, mitä baarissa oli sillä hetkellä, kun valittiin. Ai mikä tyyli otetaan? Niin. Äijä otti sen. Ei, mä otin sen mulle 2-7 kädessä offsuittiin, pelataan Hold'emiin, niin minkäs teet? Mä otan tän. Niin. Mä joudun ite vielä juoksemaan sen ruotsalaisen kiinni tuolta kadusta, mitä sen niskaleikistä tänne, tämmönen. Niin. Ai mä näin. Mä näinkin pari surffaria tuli vastaan. Mä otin niskan tänne näin, tuu nyt näyttää vittu tämmönen leikki. Paskat säkä. Tietääks tää? Mulla on tää homma kyllä on. Joo, kun mä toisin tänne, niin se jätkä. Ois voinut paskemminkin käydä kyllä. Häh? Joo, tästä tulee vittu hyvä. Ja se muokin sanoi viime yönä. Tästä tuli kisseli tänään, niin täällä ainakaan tätä juksuria tai äijälle reppuja. Tää on ilmanen ja